Päivä yksi. Missä mun kynttilät on? Oi helvetti. Oh. Tosiaan joo, minä olen Naana. Hei vaan, olen Särjäkuvalinjan opiskelija. Olen tänä vuonna vastuussa joulukalenterista. Minä ja Ulia Tratsumiehet tukena koitamme tehdä viihdyttävän kokonaisuuden videoblogimuodossa elämästä Limingassa. Ja tarkoituksenamme olisi tässä tämän videoblogin aikana käydä läpi urbanilegendoja ja kaikkea vastaavaa ihmisten tarinoita, mitä ovat kokeneet ylipäätään täällä niin kuin Limingan alueella, koska tämä Limingan taidekoulu on kuitenkin aika kuuluisa jo itse asiassa niistä kaikista kummitusjutuista ja vastaavasta, mitä täällä pyörii. Joten me ajateltiin, että me käydään niitä läpi ja vähän tutkitaan ja hutitaan ja vähän valotetaan asiaa ja summataan vähän näitä juttuja niin paljon kuin saadaan käsimme. Joo. Ja olisikohan muuta? Ei välttämättä. Tää on tosi kummallista puhua suoraan kameralle, koska mä en tämmöstä ole koskaan tehnyt. Mutta ehkä tämä tästä.